Hirvee. Tuli jälleen tällainen kauppapäivä tuolla varikauden Rismassa käytiin. Joten eiköhän ne pureta kassit. Otetaan tästä ensiksi repun perinteiseen tyyliin, eikä karvanpolton tyyliin. Vapaan lehmän täys maitua. Vapaan lehmän täys maitua. Brasil appelsiinin ananas. Kot morgon plåt orangi. Ja sitten täältä, täällä on kaksi pussukkaa. Kiovankänä ja Pernan myyssiä. Täällä on Lesker minisalami snaski. Ätriä yhden panon härkärunkku. Pommas. Varelma limonados. Ja sitten tämä toinen pusseroinen. Kiovankänä ja Pernan myyssiä. Karjesniemen Soul Survivor pönelessi. Pennulle jahvaa. Danone Vitalinea. No, ilmeisesti vattu on makuna siinä. Ja sitten täällä on vielä tohtori Hippuri. No nyt teilu häävit ostokset. Eipä tarvinnutkaan, kun tuolla jääkaapissa on vielä sapuskata. Mutta jotain ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipäs se höpyä. Noin mukavata uutta viikkoa kaikille. Se on morjes.